Oon jutellut yhden pojan kanssa jonkin aikaa. Tiedätkö sen tyypin meidän rinnakkaisluokalta? Musta tuntui hyvältä, kun puhun sille, ja tuntuu, että hän kans ymmärtää mua. Ollaan juteltu vähän myös koulussa. Mä tykkään hänestä ja hän on sanonut, että tykkää myös musta. Pitäisikö mun kutsua hänet mun luokse nyt viikonloppuna, vai onkohan se liian aikaista? Hei, kiva, että juttelet sen kanssa. Voithan sä aina kysyä, jos hän haluaisi tulla. Moi. Moikka, kiva nähdä. Haluaisitko tulla mun luokse katsomaan yhtä leffaa tai jotain lauantaina? Mun vanhemmat on poissa, niin saataisiin olla rauhassa. Joo, kuulostaa kivalta. Tuon mielelläni. Kutsuuko hän nyt mun luokseen vaan katsomaan leffaa, vai tarkoittiko hän jotain muuta? Apua, mua alkoi jännittää nyt tosi paljon. Mitä jos hän tarkoitti, että hän haluaa tehdä jotain muuta kuin katsoa leffaa, nyt kun hänen vanhemmatkin ovat poissa kotoa? Odotan innolla lauantaita, mutta ymmärsikö hän, että meillä tulee olemaan aikaa itsellemme? Mitä mä voin tietää, jos hän on valmis johonkin muuhunkin kuin vaan leffan katsomiseen? Olisi niin noloa, jos tulkitsisin merkit väärin. Miten voin tietää, haluaako hän samaa kuin mä? Ai niin, se Decibel kävi meidän koululla kertomassa siitä niiden anonyymisestä kysymyspalvelusta. Kysy pois. Jos kirjoitan sinne kysymyksen, voisin ehkä saada apua tähän mun tilanteeseen. Moi Decibel. Olen jutellut yhden pojan kanssa jonkin aikaa ja se tuntuu luonnolliselta ja mukavalta. Hän on sanonut, että hän tykkää minusta ja minäkin tykkään hänestä. Kutsuin hänet lauantaina luokseni katsomaan leffaa, kun vanhempani ovat poissa. Mutta toivon myös, että välillämme voisi tapahtua jotain muutakin, kun saamme olla yksin. Nyt aloin kuitenkin miettiä, kuinka voin olla varma, että hänkin tuntee samoin. Mistä tiedän, haluaako hän myös harrastaa seksiä? Salaista lisätietoa. Hän on rinnakkaisluokalla. Kategoria. Seksi ja seksuaalisuus. Kotikunta. Pietasaari. Ikä. 16. Sukupuoli. Tyttö. Nimimerkki. Tytsy. Nyt odotan vaan, että Decibel vastaa. Jes, nyt Decibel on vastannut mun kysymykseen. Hei, ja kiitos tärkeästä kysymyksestäsi. Parisuhteessa kommunikointi on erittäin tärkeää, varsinkin kun on kyse fyysisestä läheisyydestä ja seksistä. Suomen laissa sanotaan, että jokaisella ihmisellä on oikeus päättää omasta kehostaan. Tämä tarkoittaa sitä, että kenelläkään ei koskaan ole oikeutta pakottaa, nalkuttaa, uhkailla tai painostaa jotakuta toista fyysiseen läheisyyteen tai seksiin. Intiimin kanssakäymiseen toisen ihmisen kanssa tarvitaan aina suostumus, toisin sanoen, että molemmat osoittavat suostuvansa siihen, mihin ollaan ryhtymässä. Et voi koskaan olettaa, että joku toinen haluaisi harrastaa seksiä vain siksi, että hän tulee luoksesi tai että tulette olemaan yksin. Jos et ole varma siitä, haluaako toinen tehdä kanssasi jotain intiimiä, kannattaa aina rohkeasti kysyä suoraan. Näin vähennät riskiä satuttaa toista etenemällä liian nopeasti tai ylittämällä jonkun toisen henkilökohtaisia rajoja. Tällä tavoin osoitat myös olevasi kypsä ja vastuuntuntoinen,
koska uskallat kysyä toiselta suoraan, miltä hänestä tuntuu. Parasta, mitä voit tehdä tässä tilanteessa, on ottaa yksi askel kerrallaan ja nauttia siitä, että tutustutte toisiinne paremmin. Jos olette ihan suhteenne alussa ja ette ole vielä olleet intiimissä kanssakäymisessä aikaisemmin, on hyvä aloittaa kysymällä, haluaisiko hän esimerkiksi istua viereesi, tai jos saisit nojata häneen, kun katsotte leffaa. Jos hän vastaa myöntävästi, voit kysyä hetken päästä, jos tämä tuntuu hänestä hyvältä. Jos hän vastaa kyllä, voit ottaa seuraavan askeleen, tai sitten vaan nauttia siitä hetkestä, missä juuri silloin olette. Näin rakennatte pohjan hyvälle kommunikaatiolle heti alusta asti. Muista, että teillä ei ole mikään kiire harrastaa seksiä. Kyseessä ei ole kilpailu, vaan jotakin, mitä jaetaan yhdessä toisen ihmisen kanssa. Siksi, että molemmat sitä haluavat ja koska se tulee olemaan molemmille ihanaa. Halit, Liila. Tuntuupa hyvältä, että sain vastauksen mun kysymykseen. Nyt on paljon rauhallisempi fiilis ja tiedän paremmin, mitä tehdä sitten lauantaina. Onko susta ok, että ollaan yksin täällä? Joo, mutta rehellisesti sanottua jännitti kyllä aika paljon aikaisemmin. Joo, mua jännitti myös, mutta nyt tuntuu vaan hyvältä, kun saan olla sun kanssa. Joo, sama täällä. Me keskusteltiin pitkään siitä, mitä me tunnetaan toisiamme kohtaan ja mitä me haluttaisiin tehdä toistemme kanssa juuri nyt. Suudeltiin pari kertaa, mutta sovittiin, että ei mennä pidemmälle ennen kuin ollaan tutustuttu toisiimme paremmin. Nyt tuntuu tosi hyvältä. Kiitos avusta, Decibel.